Ajattelin tehdä tällaisen pienen päivitysvideon mun mökkisähköistä. Miten on toiminut, onko ollut ongelmaa. Mullahan on tässä 59 € Kärkkäiseltä tarjouksesta ostettu OVH-hinta 79 €, 400 wattinen aurinkopaneeli. Nyt muista, tää ei tainnut olla bifacial, eli joo ei ole bifacial, mutta se on half cut, eli se on keskeltä jaettu kahteen osaan. Jos toinen puoli on varjossa, niin toinen puoli vielä lataa. Se on se, mitä half cut tekee ja tarkoittaa. Ja se on tässä tosiaan mökin seinässä. Se on saranoilla ja sen saa nostettua tuollaisen puupalikalla. Mulla on vaan siellä tollanen kiila siellä. Sitten sen saa laskettua, kun ei ole mökillä, niin sen saa laskettua sit seinää vasten siistiksi tohon noin. Se on aika hyvässä kulmassa. Ei ole mitenkään mitattu eikä mitään, vaan se nyt on vaan tollanen kulma. Sellainen kulma, minkälainen kiila sinne nyt sattuu löytymään mitaltaan. Ja aurinkohan paistaa tuolta, eli se paistaa suoraan siihen. 400 wattia on etiketissä. Ja maksimiteho, mitä mä oon tosta saanut Victronin säätimen historian mukaan, mä kattelin sieltä eilen paneelin antamia maksimivatteja, niin 428 wattia oli maksimit, mitä toi 400 wattinen paneeli on antanut. Ja se, miksi 400 wattinen paneeli voi antaa yli 400 wattia, niin johtuu siitä, että se 400 wattia on mitattu laboratorio-olosuhteissa 25 asteen lämpötilassa, ja silloin jos keli on oikein optimaalinen, aurinko oikeassa kulmassa, saattaa olla vaikka pieni tollainen pilvi, jonka reuna on erittäin kirkas, antamaan vielä lisätehoa lataukseen, ja keli on viileä, alle 25 astetta, vaikka joku 19-18 astetta tai jotain sellaista, niin paneeli voi antaa yli sen mitatun arvon. Ja näin on nyt käynyt tässä, ja sehän nyt kertoo vaan siitä, että paneeli on erittäinkin hyvä. Piuhat on hyvät ja laatu on hyvä, vaikka olikin halpa. Mikäs tää oli? Tää oli Yingli Solar. Yingli Solar. Yingli Solar. Joo, koittakaa siitä saada. Mutta 400 wattia. Ja 400 wattia. Niin ja tossahan on sulkeisiin merkattu, että +/- 3%. Rated voltage 30,65 volttia. Erittäin hyvä. Hintalaatusuhteeltaan varmaan voittamaton, sanoisinko. Ei nyt voi olla ton parempaa paneelia, mikä antaa helposti sen 400 wattia. Siellä on niinku monena päivänä 380 wattia. Monena päivänä. Ja sitten yhtenä päivänä oli se 428 wattia. Sehän nyt ei ole välttämättä, kun tyyli sekunnin ajan antaa sen. Se on vaan sellainen piikki, missä se käy. Mutta kuitenkin. Nytkin aurinko paistaa. Paneelin tekee pientä varjoa tähän nurkkaan. Siellä on nyt joku, siinä on toi mänty sen verran eessä justiinsa, mutta kohta siinä tulee tollain puuton alue, niin se antaa täydet. Kyllä se nyt teki aika lähelle täysiä varmaan antelee tuolta. No, sen verran tummaa pilveä kyllä näyttää nyt vyöryvän päälle, että kohta tulee ukkosta. Täällä onkin vähän tällainen koste. Niilo tuppas autosta pois. Niilo tykkää päivät viettää täällä autossa. Niilo, tule ulos, tänne. No ole sit siellä, jaksa väkisinkin. Ei vaan liiku. Mutta joo, se siitä paneelista. Mennään nyt näihin akkujuttuihin. Tosiaan lataussäätimenä mulla on Victronin Smart Solar 100/30 MPPT lataussäädin, ja nämä on mun mielestä ja monen muun mielestä se on sit parasta laatua. Ja lataussäädin on sellainen, mitä mä oon tykännyt pitää niinku Victronina. Se on vaan niin luotettava, hyvä. Ja siinä kun se on Smart Solar versio, niin siinä on Bluetooth vielä.
Kannattaa olla tarkkana, ettei osta sitä Blue Solar. Ne on ihan samannäköisiä. Toinen on Smart Solar ja toinen on Blue Solar. Blue Solar on vain Bluetooth yhteen sopiva. Siinä ei tule Bluetoothia mukana, mutta siihen saa sitten ostettua Bluetooth-palikan erikseen, niin siihen saa sitten Bluetooth-yhteyden. Kannattaa ostaa toi Smart Solar suoraan. Tulee sitten se Bluetooth ja Victronin applikaatio on käytössä. Sieltä on asetukset tosi helppo vaihtaa ja näkee 30 päivän lataushistoriat ja akkujen varaukset ja muut. Se on todella hyvä. Mullahan nyt näissä kaikissa laitteissa oikeastaan onkin Bluetooth, että nykyään Bluetooth on aika kätevä kaikissa näissä laitteissa. Ja täällä mökillä mulla tää akku on LiFePO 4 litium-akku ja se on tää Wattcyclen Ultra eli Megacoon 628 ampeerinen akku. Ja tarkkasilmäisen jo huomasikin, että tuolla on pieni postituksessa tullut lommo. Tää on siis peltikoppa ja tässä on ihan ruuvit. Tän saa tän kannen auki. Mä oon tosta avaamisesta tehnytkin videon joskus vuosi sitten. Mä avasin toi ja näytin vähän miltä se sisältä näyttää. Tää on siis pelkkä peltikopan lommo, se ei osu mihinkään, siinä on tyhjää tuossa kohtaa, siinä ei ole mitään ongelmaa sen puoleen. Ja tässä on iso BMS, 300 ampeerinen, eli litiumakuissahan on aina BMS, joka on Battery Management System, eli ne on niinku akun aivot, jotka säätelee, kun siellä on 4 kennoa sisällä, niin se BMS säätelee jokaisen kennon latausta ja purkua ja balansoi niitä koko ajan. Siellä on aktiivinen balansointi menee koko aika, että se pitää ne balanssissa, että jokaisessa on yhtä paljon virtaa. BMS on myös siinä on sitten ne Bluetoothit ja BMS on kaikki se sähköelektroniikka häsmäkkä. Matalan lämpötilan, että jos menee liian kylmäksi keli, niin se stoppaa sitten latauksen. Ja sitten kun mennään -20 asteen pakkasiin, niin sitten se katkaisee myös sen purun, että se ei anna myöskään purkaa sitten. Ja sen latauksenhan se lopettaa jo 0 asteessa. Et litiumakkuja ei saa ladata alle 0 asteen. Muuten ne hajoaa. Ja ne hajoaa ihan siis silleen peruuttamattomasti. Menee paskaksi suoraan sanottuna. Sitten tässä järjestelmässä mulla on varalla, tai ei tää nyt varalla varsinaisesti ole, mulla on verkkovirtalaturi. Litiumakkuihin pitää olla oma LiFePO 4 akkulaturi. Siihen ei käy mikään lyijyakun tavallinen laturi, se ei lataa litiumakkuja. Litiumakku tarvii paljon korkeamman jännitteen ja tavallisella akkulaturilla se jännite ei riitä alkuunkaan. Mulla on tässä tällainen pieni 20 ampeerin verkkovirtalaturi. Se on ihan ok, sanotaan tuollaisille 100 ampeerisille litiumakuille, että se ottaa sen, monta tuntia se nyt ottaa, kyllä se nyt päivän verran ottaa, 6 tuntia jotain, mitä se nyt ottaa. Jos ostat verkkovirtalaturia, niin Wattcyclella on nykyään myös 60 ampeerinen. Siellä on 20, 40 ja 60 ampeeriset. Suosittelen, jos rahat vaan riittää, niin osta suoraan se 60 ampeerinen. Mitä tehokkaampi, sitä nopeampi ja sitä tehokkaampi se siis on. Se on vaan, tehoa kannattaa siinä olla. Siitä ei ole mitään haittaa. Ja akku kestää hyvin sitä 60 ampeeria. Niissä 100 ampeeritunnin litiumakuissakin on 100 ampeerin BMS yleensä vakiona. Joissain saattaa olla 200 ampeerinenkin, mutta kestää hyvin sen 60 ampeeria työntää sinne virtaan, niin kannattaa silloin se verkkovirtalaturi olla 60 ampeerinen. Tuolla verkkovirtalaturilla mä olen ladannut noita sähköperämoottorin veneen 100 ampeerisiä litiumakkuja tuolla verkkovirtalaturilla. Mulla on tuolla inverteri, joka on tässä akussa kiinni. Mä tuolta inverteri, laitan tän verkkovirtalaturin inverteriin ja sieltä sitten imetään tästä 600 ampeerisesta virtaa niihin mun 100 ampeerisiin veneen akkuihin. Ja sitten latailee täyteen toi 400 wattinen aurinkopaneeli. Sitten laitteina, sähköä syövinä laitteina toisena mulla on tässä Air Fryer 1300 wattia. Se on onneksi suhteellisen lyhyt aikaista toi Air Fryerin käyttö, mutta
esimerkiksi noita 100 ampeerin litiumakkuja, kun mä oon noita veneen akkuja lataillut, niin kyllähän se aina imasee tosta 600 ampeerisesta akusta aika paljon tehoja. Ja mullahan kävi tässä nyt sellainen pikkunen juttu, että mä vaan innoissani uistelin tuolla järvellä monta päivää. Kun mä oon mökillä nyt ollut periaatteessa viikko ennen juhannusta tuli ja mä en oo ollut tuolla Sofian luona kuin muutaman päivän siinä välissä ja tulin takaisin mökille ja mä oon ollut täällä koko ajan, niin on tullut uisteltua aika paljon, on tullut ladattua noita akkuja, uisteluakkuja aika paljon ja toi 600 ampeerinen akku pääsi tyhjenemään ja mä jouduin sitten tuolla hikisellä 20 ampeerisella verkkovirtalaturilla. Meillä on nimittäin aggregaatti tuolla. Se ei ole tätä aurinkosähköjärjestelmää varten tai mökkisähköä varten ollenkaan se aggregaatti, vaan se on ihan työkaluja varten ja se on jo vuosikausi ollut täällä tuo aggregaatti. Jouduin sitten sillä aggregaatilla rutkuttamaan hirveä meteli. Tuo on tuollainen pensakäyttöinen vanha, niin se meteli on sen mukainen. Mitä siinä meni? Varmaan 4 päivänä jouduin lataamaan tuolla 20 ampeerisellä aamusta iltaa tuot 600 ampeerista. Ja täällä on sitten sellainen kiva pakokaasun löyhkä koko aika. Niin oli vähän tuskalliset päivät, mutta toi 400 wattinen aurinkopaneeli ei, varsinkin nyt kun on ollut sateisia aikoja, tää heinäkuu on ollut aika sateinen ja pilvinen, niin se ei mitenkään jaksa sitä ladata tollaista noin isoa akkupankkia täyteen, siinä menee koko kesä. Niin oli pakko tuolla verkkovirtalaturilla nyt täyttää se. Ja se vahinko kävi mulla, tossahan on siis applikaatio, josta näkee akun prosentit ja näin poispäin, ja mä olin vilkuillutkin. Mutta mulla oli käynyt semmonen accidentti, että mä en ollut, kun toi akku oli uusi, mä en ollut sitä kertaakaan kalibroinut ennen käyttöönottoa, kalibroinut silleen kunnolla. Eli litium-akku kannattaa aina ensimmäisenä ladata 100%, että se tekee absorptiolatauksen ja balansoi kaikki kennot ja on ihan tip-top 100%. Silloin sen applikaation näyttämät prosentit, kun se näyttää, että onko akku 100% vai onko se 90% täynnä, siinä on isolla näkyy prosentit. Se ei kalibroidu siihen oikeaan lukemaan se prosentti. Ainoastaan ne voltit, mitä se BMS lukee tuosta akusta, ne voltit on ainoa, mikä kertoo todellisen latausvarauksen akusta. Ja jos prosentit heittää, niin se kulkee, ne väärät prosentit kulkee siinä mukana sen volttien tai niin kuin kulutuksen mukana, mutta kunnes sä lataat sen 100%, niin sehän mullakin näytti pitkän aikaa 100%, kun se akku oli vielä latauksessa. Eli se akku näyttää 100%, mutta voltit silti nousee koko aika vielä monta tuntia. Se ottaa tavallaan kiinni sitä prosenttilukemaa. Sitten kun myös voltit on 100% niin kuin todellisuudessa, niin sitten se alkaa se 100% se prosenttilukema näyttämään. Se kulkee sitten siinä volttien mukana oikeassa tasossa. Et mulla se oli näyttänyt väärin ja mä luotin siihen väärään lukemaan. Se kävi tää vahinko. Mä luulin, että siellä on virtaa vielä reilusti, mutta ei siellä ollutkaan sitä. Nyt se näyttää oikein, kun se on kerran ladattu tip-top ja tehnyt absorptiolatauksen. Eli se on tip-top 100% ladattu. Eli pitäkää huoli siitä, että lataatte sen heti alussa ensin 100%. Ja se on muutenkin hyvä latailla sitten välillä aina, sanotaan kerran 2 kesässä, ladata sinne 100%, että se kalibroituu ja pysyy ne prosentit oikeina. Niin siinä olisi helpottanut huomattavasti sitä latausoperaatioa, jos mulla olisi ollut se 60 ampeerinen verkkovirtalaturi, niin olisi 3-4 päivän lataukset olisi mennyt yhdessä vuorokaudessa, yhdessä päivässä. Olisi ollut huomattavasti helpompaa se elämä, mutta tuo 400 wattinen aurinkopaneeli, nyt kun täällä lataillaan noita uisteluakkuja ja käytetään airfryeria huolettomasti ja no eipä siinä nyt, no jääkaappi tulee inverterin kautta, että se on yhteensä inverteri koko aika päällä plus jääkaappi, niin se vie semmoista, en mä tiedä, 50 wattia, jotain sellaista kuitenkin. Se vie niin kuin koko aika ja sit jos on viikko sadetta eikä tuolta
400-wattisesta paneelista oikein virtaa tuu, niin kyllähän se syö sitä akkua pikkuhiljaa. Ja sit siitä lataat tollasia pari 100 ampeerin litiumakkuja lataat vielä verkkovirtalaturilla, niin kyllä se virta, vaikka isokin akkupankki, niin kyllä se virta sieltäkin joskus loppuu. Ja näin ollen sanoisin, että toinen tollanen 400-wattinen aurinkopaneeli olisi hyvä mullakin tässä mökillä vielä lisänä. Mut sitten mulla on toi Victronin 100/30 lataussäädin, niin se 30 amperia ei enää riitä. Sieltä tulee jo nyt tuolla 400-wattisen, niin sieltä tulee se 30 amperia. Se ei riitä sitten. Sitten pitäisi olla se 50 ampeerinen lataussäädin, että sitten menee se lataussäädinkin uusiksi ja näin poispäin, että mä oon vähän miettinyt, että ostaisiko nyt sitten 60 ampeerisen verkkovirtalaturin siihen lisäksi ja jos käy niin, että se akku oikeasti tyhjenee, niin sit voi sillä 60 ampeerisen verkkovirtalaturilla aggregaatin voimalla latailla sitä nopeasti täyteen sitä isoa akkua. Että se on nyt yksi vaihtoehto. Mutta erittäin hyvin on toiminut akku ja mulla on 100 ampeerinen Wattcyclen Bluetooth-akku myös sit tuossa sähköperämoottorikäytössä ja mä käyn 3 kertaa uistelemassa tuo silleen monta tuntia niin yhdellä latauksella, kun se on se 100 ampeerinen. Et se riittää se 100 ampeerinen tosi kivasti niinku tommoseen uisteluhommaan. Wattcyclella on myös esimerkiksi 314 ampeerinen litiumakku mini-versio vielä, et se ei ole edes kooltaan kovin iso. Niin 300 amperia, jos sä oot oikein hardcore uistelija, puhutaan nyt tästä sähköperämoottorikäytöstä vaikka esimerkkinä, niin sellainen 300 ampeerinen on sit sellainen, että sillä sä uistelet sit jo ihan niinku älyttömästi. Mutta isompi akku vaatii aina isompaa latausta, koska muuten pienellä latauksella, niin kuin mulla toi 20 ampeerinen tuohon 600 ampeerin akkuun, niin aivan alimitotettu. Menee ikä ja terveys sitä latailla. Eli mitä isompi akku, sitä isompaa latausta sä sinne tarvit. Koska lataus pitää aina olla kunnossa kuitenkin. Että kun sulla on iso akkupankki, niin sekin kuluu. Ja sun pitää saada sitä täytettyä sit jollain. Nää on tällaisia toi 400-wattinen paneeli ei oo ehkä ihan riittävä. Sitähän voi kompensoida sitten vaikka sillä, että käyttää tuollaista verkkovirtalaturia sitten ja aggregaattia. Mutta mä jätän linkit tonne videon tietoihin näihin akkuihin ja latureihin, jos haluatte käydä tsekkaamassa hinnat. Ja alennuskoodilla Hungry Camper saatte vielä 7% alennusta, lisäalennusta siihen. Alennuskoodi toimii jo alennetuista hinnoistakin siellä ja näin poispäin, niin menkää tsekkaileen. Niin, tää on tällaista. Nyt teki sataa, alkoi satamaan nyt sitten. Täysin pilvinen lonkerokeli, että ei tässä paljon aurinkopaneeli lataile. Että. Sellaista se on. Mutta mä en tiedä, onko mä nyt millään videolla kertonut tästä, mutta mulla alkaa mökkeilyt käymään vähiin. Viimeinen viikko menossa. Ja elokuun alussa me lähdetään Sofian kanssa kuukaudeksi Hollantiin. Joten luvassa on reissuvlogeja taas. Autolla mennään, farmariautolla. Ja mä sitten kerron tuonnempana sitten tarkemmin tästä reissusta. Mä en nyt tällä videolla ala kertomaan siitä sen enempää. Mä pidän teidät jännityksessä, mikä on homman nimi. Mutta kuukausi Hollannissa edessä. Kiitos kun katsoit tämän videon. Nähdäänpä ensi videolla.